Joo, se on tämmöstä. Täällä on tätä paskapuuta niin paljon oikeesti, mitkä siis pitää saada se moottori saa. Niin. On näitä vaivoja, tietysti olkapää on paskana ja polvet on paskana. Selkä on paskana ja tää niinku niin. Tää ei oikein ole mun hommaa, mutta pitää ottaa sieltä se on se moottorisaan, kun täällä on tätä pölliä niin saatanasti. En mä tämmösiä rupea saatana kirveellä hakkaa tällä kunnolla. Tai sahaile en todellakaan. Joo, mä jatkan polttopuitten tekemistä, palaat